Gradia Jyväskylän eri kampuksilla voi opiskella yli 20 eri koulutusalaa. Ja jokaiselle varmaan löytyy sopiva ala. Täällä voi opiskella sähköalaa, metallialaa, sitten on raksa, kauneus- ja hoitoalaa, sitten vielä media-alaa. Luovalla kampuksella vaatetusala opintoja, mutta sitten harjoilta löytyy, jos kaupan alaa kiinnostaa, niin kauppisi. Täällähän siis voi valita monenlaisia, että itse olen ainakin valinnut tuon EduFutura-opinnot, eli avoimen ammattikorkeakouluopinnot, jossa voi opiskella no, alakohtaisia opintoja, mutta sitten siellä myös tulee työelämä englanti ja sitten ihan perustyöelämän kielen viestintä suomeksi. Mä opiskelen itse tällä hetkellä kaksoistutkintoa, eli suoritan ylioppilastutkintoa ja sitten tätä matkailualaa samaan aikaan, ja se on onnistunut ainakin täällä tosi kätevästi. Ja me ollaan Miran kanssa myös mukana semmoisessa NY-toiminnassa, ja ollaan nyt tänä syksynä päästy esimerkiksi lentokentälle asiakaspalvelutehtäviin, ja varmasti tulossa vielä lisää monia erilaisia keikkoja. Jos siis kansainvälisyys kiinnostaa, niin täällähän mahdollisuus lähteä opiskelemaan vaihtoa eri maihin. Esimerkiksi oma kaveri ehdotti myös semmoista, että lähdetään vaihtoa opiskelemaan tuonne Atlantin tai Pohjois-Amerikkaan. Mutta sitten sitä muutama päivä tuli harkittu ja mä totesin, että ei ihan ehkä vielä nuoresta pojasta ole lähteä minnekään rapakantaa itseksin. Että se oli paras vaihtoehto, että mä jäin tänne ja otin ne ammattikorkeakouluopinnot siitä mieluummin. Tähän asti parasta on ollut se, kun olin Puolassa vaihossa noin kuukauden ja sitten isoja autojen kanssa kuukauden. Opiskelukaverit täällä on tosi tsemppaavia ja kaikilla kuitenkin sillä aikaa on samoja mielenkiinnon kohteita, että kun ollaan tällä samalla alalla ja oppinut just hyvin tekemään ryhmätöitä, kun kaikki on semmoisia, että tulee hyvin niin kuin kaikkien kanssa toimeen. Joo, ja keltä vaan voi kysyä niin kuin apua ja mennä juttelemaan. Opettajathan siis kannustaa täällä. Ihan niin kuin jos näkee pelkästään, että opiskelijalla on niin kuin motivaatiopula. Kyllähän ne yrittää kannustaa jaksamaan ja kyllähän opettajalta sitten saa kysyä ja pitääkin kysyä, jos siltä tuntuu. Kyllähän ne auttaa, että sitä vartenhan ne täällä on. Seuraavaksi on se valmistuminen parin kuukauden sisään ja pääsee työelämään semmoiseen työhön, mistä tykkää. Ja täältä on lähtenyt tosi paljon kavereita matkaan. Opiskeluhan on siis tuntunut loppujen lopuksi kivalta tälle ja nopeastihan niin omasta mielestä tämä aika on mennyt. Tuntuu jotenkin niin haikealta, kun loppuu opinnot. Että sitä vielä silloin syksyllä miettää, onkohan mä tullut oikeaan paikkaan, mutta en mä ole katsonut päivääkään ainakaan viimeiseen puolentoista vuoteen, että mä olisin ollut väärässä paikassa opiskelemassa. Täällä opiskelu on ollut mun mielestä kyllä ihan mahtavaa, että on saanut paljon uusia kavereita ja kun on just niin monipuolista ja pääsee näkemään just paljon erilaisia nähtävyyksiä ja tekee kaikkia aktiviteetteja. Tänne todellakin kannattaa tulla, koska täällä on kivoja ihmisiä.